Ja hei vain hei, Jyypeli ja kaikki muutkin mahdolliset katsojat siellä internetin toisella puolen. Tervetuloa tämän vuoden oman henkilökohtaisen striimihaasteeseen. Katsotaan, päästäänkö me Die Hard Trilogy 2 läpi, koska vittu siihen edellisen pelin kanssa meni viime vuonna hermot. Tai ei edes mennyt hermot. Mä jaksoin pelata sitä sen 12 tuntia, mutta siis se vaan luhisti mun kaiken luottamuksen ihmiskuntaan ja itseeni se saakelin autoiluosio, mikä se oli, With a Vengeance. Mut joo, tosiaan, tänä vuonna on ohjelmistossa Die Hard Trilogy 2, voisin käynnistää sen tuosta taustalta päälle ja laittaa tuolta noin jopa tuota oikean skenen päälle, tuolla lukee Start. Koska siinä pitäisi itse asiassa show elapsed time, noin. Hups, pitäisi heittää tuo nolli, Miksi tämä nyt ei toimi? Mä halusin laittaa tonne aika... ajan, joka... Toi. Mä halusin laittaa siihen... Että hetkinen, mä oon kirjoittanut show elapsed time. Miksei se nyt... osaa näyttää tätä? Reset clock? Okei, what happens now? Voisko tähän nyt muun muassa näyttää sen saakelin ajan? Joulu on masennuksen aika, joten peli tekee kyllä tehtävänsä. Jep, etenkin, koska mä onnistuin vahingossa ostamaan tästä pelistä ranskankielisen version. Ja siitä johtuukin tuo striimin otsikko. Hyvää joulua näin ranskan kielellä. Ja he vaan termis. Tervetuloa sinullekin tähän striimiin. Oh god, tää näyttää ihan hirvittävältä tää peli. Kaikkein eniten mä rakastan sitä, että mä testasin tätä peliä. Tässä on jopa objektiveja, jotka on kaikki ranskaksi, joten tää tulee olemaan helvetin hauskaa. Oi vittujen kevät. Mä yritän nyt vieläkin saada tätä saakelin timeria toimimaan, mutta kun jostain syystä tämä nyt on... erittäin anaali mulle tämä... Toi. Ja, start, joo. That's what it should read, yes. Show elapsed time. Eikö sen pitäisi olla niinkun... aika, mikä mulla on mennyt tähän mennessä. Right? Sanakirja kätösten ulottuville siis. Hitto, mun olisi pitänyt ostaa joku ranskan sanakirja, että mä olisin saanut selata sitä samalla. Kuten näette, meillä on tässä mainioita vaihtoehtoja. Hetkinen muuten, mun ohjain ei jostain syystä nyt ole ykkösohjain. Ohjain asetukset, no niin. Saisinko olla ykkösohjain, kiitos. Siinä. No niin, ja sit siellä joku saatanan PS player huutelee taustalla. Ole hiljaa. It's fine. Hei, mutta nyt kuunnellaan hieman copyright musiikkia, koska tämä menu selkeästi hokee sitä. Plus tässä kannessa lukee Music by BT, also featuring music by Lil Zane, Black Rob and Tony Touch.
Toni Kosketus kuulostaa aika helvetin kohtalokkaalta nimeltä. Mulla ei myöskään ole manuaalia tähän peliin. Suuri syy siihen, minkä takia mä en tajunnut, että tää oli ranskankielinen versio, koska mä vaan katsoin, mä otin tän pelin, mä katsoin tätä avaintaa, mä oon silleen, että yes, this is game. Enkä lukenut saakelin takakanta, koska mä olen fucking idiootti. Musta vähän tuntuu, että meidän täytyy hyväksyä se, että mulla ei ole timeria. Timeria tähän striimiin. Mä olisin halunnut tuohon, että se laskee aikaa sitä, kuinka kauan mä olen tätä pelannut, mutta tää nyt ei halua toimia. For reasons unknown. Se on hyvä, kun mun striimini on alkanut jo ja mä vieläkin vaan säädän tätä, koska mä en osaa striimata nähtävästi. Opti on siis varmaan kurkattu, ettei saa vaihdettua. Juu, on, kyllä. Ja mä vien itse asiassa sen jälkeen. Tää oli viimeinen peli. Mulla on ollut tää peli meinä jo hetken aikaa. Varmaan joku vuoden verran. Mä ostin tän about sen jälkeen, kun viime vuonna. Olisikohan se ollut, mä saatan nyt valehdella, mutta muistaakseni se oli Peipposke, joka sanoi, että tästä sitten vuotuinen perinne, kun mä viime vuonna pelasin joulun parhaan jouluelokuvan lisenssipelin. Parhaan jouluelokuvan lisenssipeliä, eli Die Hardia, eli Die Hard Trilogia viime vuonna. Ja tosiaan, kun mulle ehdotettiin, että tästä vuotuinen perinne, niin mä hommasin itselleni kasan Die Hard-pelejä, joten we are set for many years. If only I could set this fucking timer, Jesus Christ. Täällä on ainoastaan saakeli. Fucking, jos mä laitan show elapsed time, niin eikö se nyt tarkoittaisi sitä, että se näyttää ajan? Tää on tyhmää. Tätä ei voi laittaa menemään muuta kuin eteen. Tai tätä ei voi laittaa menemään muuta kuin jostakin tietystä ajasta alaspäin. Tätä ei pysty laittamaan menemään ajassa ylöspäin. Miten helvetin striimaajat käyttää näitä timereita? Fucking Christ! Miksi mä olen ainut, joka on näin kehitysvammainen? No, selkeästikään mä en osaa käyttää kelloja. Kai mä sitten vaan luovutaan tän kanssa. Mä haluaisin niin kovasti, että sä toimisit. Livesplittiä kun koita käyttää. Itse mä voisin vaihtaa siihen saman tien, koska mä yritin käyttää Twitch-timeria, mikä selkeästi nyt vaan vihaa mua. No, tää pitää vielä ladatakin. Eikä tässä kauan me tällä tiedosta. Joten tervetuloa tähän Mass Distractionin säätöstriimiin. Mä voin lukea vaikka chattia sillä välin. Mä näen ton chatin, mä olen lukenut noin viestin, mutta mä olen lukenut ne vain hiljaa mielessäni, koska mä olen puhunut vain omiani tän cycling-timerin setuppaamisesta. Elikkä otetaan tää sellaisena kielimatkana ja otetaan opiksemme. Toivottavasti. Niin ja tervetuloa vaan Akeona sinullekin, jos en sitä jo aikaisemmin sanonut. Opin ranskaa John McLeanin kanssa. Tämä taisi lukeekin jopa ääneen. Taikka sitten mä vaan luin sen tosi kovaan ääneen päässäni. Mun niin tosiaan, tän pelin jälkeen mä opin sen, että älä, siis niinku joka ikinen kerta kun sä ostat pelin, katso sen tuotantokoodi netistä, jos sä et ole varma. Koska niinku mä jopa myöhemmin tsekkasin tämän pelin SLES-koodin, mikä on Pleikkari 1 peleissä, toi SLES-koodi, niin tää tosiaan on French only -versio, eli tässä ei edes ole vaihtoehtoa kääntää sitä mitenkään, niin joo, näistä opitaan. Mitenkäs tää live split toimii? Voinko me vaan pistää? Aha, mistä keikka? Päästi ääni. Mitä nyt tapahtuu? Okei, se on tommonen. How do I do anything with this? Ykkösestä käynnistää. Okei, no mä siirrän tänne. Sitä toi timeri tosta helvettiin. Poista.
lisää. Vähän toi ikkuna. Lisää ikkuna. Timer. Kimi on jo käytössä. Timer 2. Noniin, live split. Fucking mainiota. Kiitos Akeona. Tämä oli helvetin mukava juttu tietää. Noin! Ykkösestä käynnistää. Katsotaas. Pup! Mitä ne tapahtuu? Ykkönen ei tee mitään. One does nothing. Ah, toi ykkönen. Okei. Okay. Missä tää no, stoppaa tää? Nolla? Ei. Kakkonen? Ei. Mistä tää pysäyttää tänne? No. Ykkönen uudestaan pause. Mistä tää nollaa te? Kolmonen lopettaa. I see. Okei. Okay. Joo. Noniin, nyt me ollaan valmiita. Kiitos vaan Akeon mahtavasta opastuksesta tähän striimin alkuun. Säätöstriimi on paras striimi. Meillä on tosiaan Cine Arcade Entrainment Jarker Partier ja Options. Ja itse asiassa mä teen yhden asian ihan heti ensimmäisenä. Okei, ei tehdäkään sitä, mitä mä olisin halunnut tehdä. Jo. Entrainment varmaan practice. Sauvergarden tallentaa, Sharker lataa. Okei, okei. No, aloitetaan peliä. Kuunnellaan, miltä John McClane kuulostaa, jos hän olisi ranskalainen. De Mesa Grande à Las Vegas. Ils font une petite fête pour moi la semaine prochaine. Et j'aimerais que tu viennes. Tu me parles de quoi, là? Écoute, John, je sais que t'as des problèmes et j'ai pensé qu'un petit changement de décor te ferait du bien. Je n'ai pas oublié ce que t'as fait pour moi quand j'avais des problèmes au département. Pourquoi pas? De toute façon, j'ai pas grand-chose à faire en ce moment. Génial! Je t'envoie ton billet. Oh, j'oubliais. John, mets un costard, ok? T'en as un, pas vrai? Casino est mon rêve depuis toujours. Désolé de vous interrompre, mais j'ai promis à John de l'emmener faire un tour. Enchanté d'avoir fait votre connaissance, Monsieur McClane. Oui, ravi de vous avoir rencontré. Chef, vous feriez bien de venir et vite. Des détenus se sont échappés, il y a une émeute. Il semble que beaucoup de gardiens soient complices des détenus et ils se dirigent tous vers le secteur 7. Vers la fête. Oui, monsieur. Avez-vous essayé de les circonscrire? Oui, monsieur, mais quelque chose ne marche pas avec le système. En plus, Klaus manque à l'appel. C'est pas vrai. Bon, je vais à la salle de contrôle principale et je m'en occupe. John, toi et les gardes, essayez de boucler toutes les portes en revenant à la fête. Je vous reverrai plus tard.
I am so fucking lost already. Aki on vissiin osaa jonkin verran ranskaa. Voiko sä kertoa meille, mitä kaunista meidän pitäisi oikeasti niinku tehdä tässä? Okei, John McClaneille soitti, siis krapulaiselle Jacques McClaneille soitti Putin, joka sanoi sille, että hei, mene fucking Las Vegasiin, koska Las Vegasissa tapahtuu. McClane on jossain vankilassa. Why? How did any of this happen? Voi pojat, kaikki ranskalaiset äänenäyttelijät kuulostavat luihulta ketjupolttajilta. No siis, mä joskus luin tai kuuntelin YouTubesta jonkun arvostelun tuosta Lupin animaatiosarjasta, ja siinä sanottiin, että ranskankielinen versio on ainoa oikea versio Lupin elokuvista, koska siinä on se Jigen-niminen toi ketjupolttaja, niin sillä on aivan täydellinen ääni siinä ranskankielisessä versiossa. Also Lupin on käsittääkseni ranskalainen hahmo, vaikka Japanissa onkin tuotettu tämä sarja, niin toi se myös siihen sopii. Vai oliko se italialainen? Italia tai Ranska, jompikumpi. Kuitenkin, siihen on kuulemma otettu joku ihan ketjupolttajan kuulonen jätkä, niin se oli fucking bueno. Hän löytää access cardin, jotain se... Selli B202 jotain jotain. Well, we're gonna Hän find on out! Isomäellä. Oh no. Mä osun tähän miehen vielä. And he's dead. Okei, tämä oli se asia, mitä mä yritin aikaisemmin epätoivoisesti säätää, jos mä nyt löytäisin sen vielä jostakin täältä. No niin, tuolla. Inverted controls. Ei kiitos. Thank you. No niin, herranjestas. Nyt mä osaan jopa ehkä pelatakin tätä peliä. Laitahan subtitlet, jos on olemassa. How do I? Audio? Effets sonores, music, volume des videos, mode stereo. Ei ainakaan tuolla. Commandes. Joo. Mä vähän veikkaan, että tässä ei ole. Jos et sä nyt tästä tämänhetkisestä valikosta sellaista näin, niin sellaista tuskin on olemassa. Pleikkari ykkösen peleissä muutenkin harvemmin oli subtitlejä. Konsonantti sanan lopussa on melkein aina hiljainen. Onko se niinku koulus, jos säkin lukion ylimääräisillä tunneilla opiskellut Frenchiä? Tästä me nähdään meidän objektivet. They make sense. Jotakin surveillance cameras. Sitten se access card ja selli B202. Toivottavasti mun ei tarvi rikkoa kaikkia noita saakelin valvontakameroita, koska mä en tiedä, onko se mun oikea objekti. Voin muuten sanoa, että tässä pelissä on aivan järkyttävän nihkeet kontrollit. Ja hyvää joulua, tää peli on muuten todella verinen. Se mitä mä tätä testasin, niin these guys bleed a lot. Truve löytää. Näytäs meillä vielä meidän. Eikö niin, löydä access card. Mikä toi... Prenot guard au cameras de surveillance. Se on jotain. Jotain niillä täytyy tehdä. No, mä en muista, että siinä ensimmäisessä Die Hard -trilogissa olisi ollut näin uskomattoman nihkeet kontrollit. Oh god! There is a man! Ah, katsos. Siinä on. Taisinko mä tuhota sut jotenkin? Aivan. Niin se tulee hälytys, kun mä menen niiden lähelle. Joskus jotain biisin sanotuksia tutki ranskaksi. Ajaa. Nice. Asiakin tapa oppia.
mikähän suuntaan nyt ollaan menossa. Hello. Se on hyvä, että siellä pyörii. Se on hyvä, että siellä pyörii sen tules kanssa. Niin kuin fucking 2 metriä ennen sprinkleriä. No, fucking oiva aika pysähtyä. Stop, drop and roll. But maybe do it under the water. I don't know. Ah! Mies, ollaan ase. Fucking blood spatterit seinillä ja kaikki. Hei, siinä on B202. Okei. Okay. Meidän täytyy löytää se access card siihen vissiinkin. Okei, okay, tää ovi vissiin on lukossa. What? Missä on perhana? Ei noit voi nähdä, kun tää saakeli... Piirtoetäisyys tässä pelissä on joku 30 senttiä. You're all going to die down here. Kiitos vaan hostista. Tulipa testattua... Testattua tuo mun alerttisysteemikin. Oh, hello! How's it going, man? Oh, kartte access. Voinko mä pelastaa sut? Yes, no, maybe. Nää panokset mun voin ottaa näin. Sä et niinku mitenkään bleedaa sun. Mä voin tappaa sut. Jesus fucking Christ! Oh my god, this game is fucking brutal, jeez. Voinko mä rikkoa ton ikkuna? En. No selkeästi vankila kuningas valtaistuimellaan. Ups! Mitenkäs tässä nyt näin kävi? Jätkä lehatin liekkeihin. Se on kyllä ikävää kun niin käy. Okei, nyt mä löysin sen access cardin, joka mun pitää vissiin käyttää tähän. Tähän. Hetkinen. No, mulla on joku... Eiku niin. Oliko se red access card, mikä mun piti löytää? Vai tuliko mulle vain jostain syystä mieleen, että sen piti olla red? En mä tiedä. Mulla on white access card tällä hetkellä. Tää ei ainakaan tee yhtään mitään. Ellei musta täydy löytää jotain tietokonepäätettä, joka mahdollisesti avaisi nämä. Toi on ainakin helvetin iso punainen nappula. Okei, pitää vissiin sinne päästä jotenkin. Toki tuosta, että pistoolissa on loputtoman panokset, muuten mä olisin varmaan aika kusessa. Ah, kuka sinä olet? Hei! Kannattaisikohan mun hakea nyt jo toi helapaketti. Näitä meidän löytyy suhteellisen paljon tästä pelin alusta. Okei, mä en saanut edes täysiä heloja, joten... It was... A good idea, I guess. Oli vaan varoa noita kameroita. Eiku niin, tosta sitten mennään. Mä oon pelannut niinku sen verran, että mä oon testannut tän alimman kerroksen kokonaan. Liikkua läpitte. Oho, se on mies. Hello! Ja nää räjähtää 1000 aurinkon voimalla jostain syystä. Whoa! Whoa! Ja John huutaa wow! Koska se on niin radikaalia. Toi ovi on lukos. Siellä on mies. Au! Dude. Oh, se oli full heali. Okei. Okay. Olisi jo kannattanut säästää. Oh well. Oh god! Jesus Christ! Fucking väijytys. Wow! Apukset on tuoli hajalle tosta mun selän takaa. Cool. Joo, otin hieman turpaani. Wow, dude! That's radical, man! Far out!
Tällä meidän Jacques McLeanilla tuntuu olevan hieman ongelmia tämän kenttäfysiikan kanssa. Jää hieman kiinni noihin objekteihin. Jee, 5% helaa. On melkein kuollut. Okei. Okay. Katsotaas, mulla on granaatteja. Jotain. Onko ne joku cluster bomb ehkä? Oho, seis. Mitäs täällä tapahtuu? Surprise, motherfucker! Sain helaakin siitä. Armoria. Ah, wee! Ei vitsit. Mä sanon, että... Pamel. Ne tulee antaa kyllä mukavasti huumoriarvoa kyllä tälle pelille. Sääkelin ranskankieliset dubit. Pup! Okei, se vastuu. Alright. Sitä toinen tekee. Ah, tuli se sieltä. Mä ajattelin, että se meni tohon ovelle. Painetaan vielä tätäkin. Tää on niin iso punainen nappi, että tän on pakko tehdä jotain hauskaa. Pup. Ah. Valvontakamera kuvaa. Se on hyvä, että tää kertoo mulle, missä viholliset on, koska mulla ei oo mitään hajua tän kentän rakenteesta, niin... Tämä informaatio ei auttanut mua mitenkään. Kortti luki. Siihen meni se kortti. Onks tää vihollisia? Nope. No, otan ne panosta. Vai... eikö? Fusil Gauss. Sitten meillä on... Hetkinen, eikö... Meillä voi olla kuin kaksi asetta yhtä aikaa. Pistooli ja toi kakkosase. Onpas määrässä. Mä haluan näyttää, mitä tää Gauss-ase tekee. Tää on aivan järkyttävä vehjäs. Onks mä muuten... Interaktaa näiden kanssa mitenkään, ei. Par ici, ordure. Mitä? Ai saatana! Dude. Tuo ylös sieltä. No, sitä ei nyt tos kunnolla näkynyt, mut se tosiaan sähköttää nuo viholliset hengiltä. That's a bit messed up, but that's fine. Okei, täältä tullaan. Mulla on haulikko! Oi! Missasin ensimmäisen shotin. That was not very nice. Hieno toi pyörähdys, minkä McLean tekee noiden pöytien tai noiden saakeli ledgeen ylitte. Säästön tätä haulikkoa. Toisaalta kannattaako sitä tämmöisessä pelissä? Pimeyteen vaan, jossain siellä se oli. Okei, täällä on lisää sellejä. Mulla on muuten tässä vaiheessa hyvä kysyä, mutta onks äänitasot ihan kohdillaan? Onks peliäänet liian isolla, mun äänet liian isolla, liian pienellä? Meinaan toi. En niitä ehtinyt tsekkaamaan tuossa. Oh fuck me. Mä haluan rikkoa ton kameran. Please, peli lakkaa kääntämästä pois.
Au, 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 mistä sä tulit? Ai, lopeta. Jesus. Jatko tulee ihan selkeä ampu. Not cool. Sitä pitää tehdä. Keittiö. Pamel. Pamel. Se on hyvä, että kaikki juomapurkit on Pamel. Okei, okay, mulla on 15. Tuli granaattia. Oh. Mä näen mun röntgen katsellaan, että tuolla seinän takana on väkeä. Joku saakeli palava tynnyri. Onks se niinku... Se on ne... tupakki. Ei. Mä ajattelin, että oliks toi semmonen saakeli... tupakkipönttö, minkä joku oli onnistunut pistää ilmiliekkeihin. Peräännyn. Hitaasti. Hetkinen. How do I... What? Ai, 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 ai. Kuinkahan paljon tässä pelissä on väliä, että osuuko noihin välissä oleviin. Se onkin metalliputki. I would guess not much, mutta... koskaan ei voi olla varma. Mä en enää tiedä, että ketkä tässä on pahiksi ja ketkä hyviksi. Mikä tuolla lukee seläs? MGP. Whatever that means. Okei. Okay. Toi vissinkään avasi kaikki nää selliovet. Olisiko kenelläkään ollut energiajuoma? Battereita. Barista. Siinä on hieman pikselitissiä. Voi pojat. That's the best kind of tissi. Anteeksi, mikä sulla on täällä? Okei, sulla on energiajuomaa täällä. Oh, fuck me. Kunnon jäynä. Aui. Okei, täällä ei oo mitään. Eikä täällä. Kahden monella on toi sama... Bikini Lady juliste. Mitäköhän se teki sen? Ai! Lopeta. Heti. Mikähän se teki sen vipu, mistä mä riuhtasin? Muuta kuin, että se avasi noi saikeliin... sellien ovet, mutta... ei näiskään nyt ollut mitään mua hyödyttävää, muuta kuin, että siellä oli se... viiden helan purnukka, jonka takia me menetin huomattavasti enemmän helaa, koska siinä tuli äijä, joka apui mua haulikolla selkeä saman tien. No, ehkä se nyt on auki se ovi, mihinkä mä halusin mennä. Se B202. Sehän oli se kohde numero 1. No, ei perhana. Ei vieläkään. Tännekään ei pääse vieläkään. Saakeli teknopopit tässä ainakin soi. Mikään näistä auki. Nope. Ne on kaikki panssarilasia, niistä ei olla menossa läpi. No voi hattivatti.
jotenkin mä oon tappanut kaikki täältä. Kukaan ei enää voi tulla häiriköimään. Tuolta mä tulin. Mut hetkinen, eiks McLean oo poliisi? Minkä takia tää raida jotenkin saakeli vankilaa? Vai onks täällä niinku joku... No okei, kun täällä on tämmösiä saakeli barrikaadeja, niin onks tää niinku tapahtunut jonkinnäkönen vankilamellakka? Vangit on ottanut vallan. Toisaalta kun kaikki on ranskaksi, niin mikä tahansa voi pitää paikkaansa. Voidaan itse kehittää oma tarinamme tähän. Putin lähetti tänne meidän pelastaa jotakin koiraansa. Eli tuossa toi kaussi pyssy. Se on vaan vähän ikävä, kun se on niin lyhyt ranke siinä. Hengis. Niin joo, mä oon rikkonut kaikki muut. Ampuko tietokoneen näyttöjä. Selkeästi räjähtää. Okei. Okay. Otakohan tässä muuten fall damage? Ei. Olis muutenkin kummallista, jos tolta korkeudelta menis polvet hajalle. Ei McLean vielä tämän tota pelin aikoihin ollut vanha. Ja mulla on toi avainkortti vielä, mutta... Mä en nyt halua päästä mua noihin paikkoihin. Mä kuulin semmoisen McClocks äänen, niin kuin joku olis auennut. Mulla ei kirjaimellisesti oo enää mitään muita suuntia mihinkä mennä. Tää peli koijaa mua. Tai no, hetkinen, voikohan niitä nappeja ampuu? Siellä se punainen nappi siellä saakelin kalterian takana. Mä en koittaa ampua sitä. Jos se avais mulle ne ovet. Tuona, miska. Noni. Mä en oikeesti odottanut, että toi toimis. Mä en odottanut, että se räjähtäis. Oh, tuo kamera. Oh. Asevaihto. Mutta miksi mä käyttäisin tässä pelissä mitään muuta asetta kuin pistoolia, koska... Tää on yllättävän tehokas ase jo niinku näin lähtökohtaisesti. Oh, hello! Hyvä, että toi oli yhtä sokea kuin minä. Tuo ei oo. Okei, testataas tätä. Oh god. Se viholliset töö siinähän se.
Le kappa. Oh, fucking panssarilasi. Ai! Lakakaa ilmestymästä mun selkään. Fucking, mä en tiedä, että spavnaaks ne vaan mun selkään vai juokseeks ne jostakin 30 kilometrin päästä tappaa mun. Oh god, onko edistystä? On juuri äsken, kun tota... Mä tajusin mennä ampumaan sitä sen... Toi... Sellin sisällä olevaa... nappulaa, niin... On muuten melkein kuollut. Helapaketti. Ammuin tommoista punaista namiskaa, mikä oli yhden sellin sisällä, niin... Se avasi mulle muutamat ovet. Noniin, nyt mä saatiin se 200 rakkonen auki. Fuck yeah. Oppake. No on ilmestynyt vihollinen! Okei, mä pystyn sidesteppaahan tän aseen kanssa, mä en pysty liikkuu edes takaisin. Interesting. Hello. Aika brutaalia, siihen jäi noin luodinreijäkin tohon jätkä. Täällä John McLeanillä virtamerkki. Nappaa kaikki luodit. Virkamerkki. Virtamerkki. Virkamerkki nappaa kaikki luodit. Onnekkaasti, kyllä. Sitten vasta kun virkamerkki hajoaa, niin sitten voidaan kuolla. Peli päättyy, kun se virkamerkki hajoaa. Lopulta kaikista niistä osumista. Kyllä. John McLeane on vain niin vahva, kuin hänen virkamerkkiinsä on. Jos meistä tämä sitten on. Okei, tuossa on joku lukittu ovi. Okei, tosta vissiin jatketaan matkaa. Ja mennään vielä sinne. Täältä meidän aukesi äsken ovi sinne, missä on nämä kaikki sellit. Mä oletan tosiaan, että tuossa on jokinnäköinen vankila meillä meneillään, koska yhdessäkään näistä vankiselleistä ei ole enää muun muassa vankeja. What? Oui. Okei, mä... Levy oli hieman naarmuinen. Okei, häirintykö tästä pätkimisestä? Nyt ollaan jossakin. McLean essaie de rejoindre la fête et espère pouvoir venir about des prisonniers et des gardiens. Ja anteeksi kaikille ranskaa puhuville, että mä raiskaan tämän kielen näin totaalisesti. Mutta... Hetkinen! Nyt me ollaan yhtäkkiä tässä Sakelin light gun -moodissa. I see. Oh god, tää tähtäys on hidasta. Lataa? Mistä? How? Ah. Ai ai ai. Mistä tää lataa? How do I reload my gun? Mä saan vaihtaa aseeni, mutta mä en tiedä mistä ladataan ase. Kolmio? Ei. Neljä? Ympyrä? I don't know how to reload a gun! No, mä vaan painan sitä asetta salaman nopeasti.
Ai! Ja mä heitti mua granaatilla päin näköön. Not cool, man. Henki menee pikkuhiljaa. Jesus Christ, au! Oikeesti, mistä tää lataa tän aseen? Pakko sille on olla joku oma näppäimeensä. Oh, siinä oli kaikennäköistä krääsää. Kuten rottia ja pulloja. Se on yhteenkään niissä pulloja. Miksi täällä on pulloja? Oiko se kenkäs jotakin? Mä miten mikä sä voi yhtäkkiä jalkaansa kattoo tossa kohdassa. Okei, mikä tää John McLeanin niinku agenda nyt tässä on? Mä vaan menin jossakin saikelin vankilassa. What? Tappuks noi rotat mut? Ja hei vaan Peiposka, tervetuloa striimin pariin. Mä en oo ihan tarkalleen varma, mutta tää saattaa olla sun syytäsi, että mä pelaan tätä peliä nyt, koska mä jotenkin etäisesti muistaisin, niin kuin se olisit ollut sinä, joka viime vuonna ehdotti sitä, että kai tästä tulee vuotuinen perinne, että aina joulun alla pelataan Die Hardia. Mulla on jotenkin tämmönen etäinen muistikuva. Joku kännireissu ilmastointikanavassa, ilmeisesti. Siellä oli vasakeli viinapulloja pitkin poike. It was a bit weird. Ça se présente pas bien. Helpompaa. Tai se ei ole ihan näin nihkeä tää ohjausjuttuva tässä. Kauheen Dodger oli jätti tuohon noin, mutta pääsi hengessä. Okei, armorit melkein meni. That's not very good. Jätkä vaan juoksi ohitte tuolta ammuskelle koko matkan. Miettikö toi tyyppi heittää mua granaatia? Tuossa laatikossa olisi ollut helaa. God dang it. Mä en rikkonut niitä aikaisemmin. Hetkinen. Huolisit.
few dick shots. That's fine. Ilmaisuutta kanavassa oli jo valmiina joku jäbä. Ehkä se oli nimenomaan tuo jätkän ryhmäisu. McLean vaan menee läpi. Ilmastointikanavaa ja... Siinä on joku pommi! Mä ehdin justiinsa näkemään joku saakelin punaisen vilkahdukseen siinä, jota mä yritin ampua, mutta it was too late. Rotta juoksi siihen ja se räjähti. Please, skippa. Se ei oikein suostunut ottaa tätä mun startin painallusta, kun kaikki vaan pätki. Onneksi pommeissa on ne punaiset ledit, niin näkee, jep. Se se presente pas bien. Mä ehdin kyllä tajuaa sen vähän liian myöhään. Saa nähdä, että onko tässä pelissä samanmoisia clutch-momentteja niinku viime vuonna sen saakeli helikopterireissin kanssa. Sitä kun jahdattiin siinä first person moodissa, niin se oli kyllä seikkailu ja seikkailu. Pysyisin minäkin varmasti, jos joku ampuisi mua jollakin MP5:llä kerran. Voisi olla kyllä aika... Done deal. Saatana, kuolen nyt! Tää lataussysteemi ei yhäkään ole mikään maailman toimivin, kun mä joudun vaihtaa ton aseen nopeasti kahteen kertaan ja sitten pelissä on yhtään niinku tota... Joli. Slowdownia, niin se ei suostu tekee sitä tuplasvappausta ja sitten yhtäkkiä mulla onkin toi konekiväri kädessä. Tää pyörii tosi smoothisti tää peli. Välillä tulee sakeli pätkäsyjä. Se olis kyllä niinku pommin valmistajalle selkeä etu, jos ottaisi ne ledit pois tästä tiivittämästä, niin ehkä niiden räjähteitä olisi hieman vaikeampi löytää.
mihkeä. Mä jäädän nyt saatana! Niin on niin vaikee osua. Mä olin kyllä ottanut ihan järkyttävästi hittiä siinä, kun se yksi jätkä heitti mua granaatille ja mä olin vaihtanut itselleni väärän aseen. Siis on tässä pakko olla jonkin näköinen. Näytäs nyt mulle. Ei sitten. Mä ajattelin, että se olisi näyttänyt mulle näppäimen, mutta ei se näytä. Ai! Okei, toi täytyy vaan tehdä silleen niinku... Painaa hitaasti kaksi kertaa. Eikä yrittää vaan tehdä sitä nopeasti, koska jos se tekee liian nopeasti, niin se ei välillä... Toi... reagoi siihen toiseen painallukseen. Kauheen rollin taas. Täytyy olla nopea. Se yritti hypätä ton kaiteen ylitte. Huom, yritti. Kaikki vaan räjähti. Wow! Mulla oli yhtäkkiä siikko. Oh no! Mulla ei oo... Mistä näppäimestä mä latasin äsken? Tuosta. Okei, no niin, nyt mä löysin sen latausta. Au. Se on R1. Aikaisemmin kun mä sitä painoin, niin ei tapahtunut yhtään mitään. No, paremmin myöhään voi viipaakaan löytää tuokin näppäin. Latoin tosi kans. Vähän mitä on. No, nyt ei ainakaan pitäisi tapahtua sitä saakelin kämmiä, että vaihda väärän aseen ja kuolee sen takia. Koko kuolee ihan muista syystä. Ysäri tekno hellii mun korvi. Eikö se ensimmäinenkin Die Hardin oikein ollut aika lailla tämmöstä jumputesta täynnä? Saikille, mä otin tosta pommista siltikin hittiä. Okei. Okay. Mulla oli silloin, että noin rotat tappo, mut... Ei, mä haluan ton laatikon... John, sä et lennyt mitenkään piilossa tässä, kun sä ymmärrät sen. Ah, god! Mitenkä tässä pitäis ehtiä rikkoamaan noin laatikot? Hullut rämpytykset.
päästi se kenttä läpi. Mä en by the way muuten näe chattia tällä hetkellä, koska mun läppärini päätti kusasta. Läppäri, herelle! Vessapaperi ja kaljapullo ja vartijan perjantai psykoosit ilmastointi kanavassa. Jep. Oh, perhana. Mä en tajunnut muuten tuota, että toi tulee tuohon sitten, kun tota chattia on ehtinyt rullaamaan jonkun verran. Mä pistän sen yhtäkkiä pois. Completely forgot that that was a thing. Missä se mun chatti-ikkunani nyt on? Tuossa noin. Pistetään toi pois häirittömästä. Noin. Voi suurentaa vähän tuotakin. Nonne. Nyt näyttää vähän paremmalta. Mä setuppasin eilen tätä varmaan tunnin. Ja siltikin mä oon näköjään missannut joku 30 eri asiaa. Oh well. Tää on tätä. Tallennetaan kyllä. Mä tallennan, mutta mun ongelmani on lähinnä se, että mulla ei oo yhtään helaa tässä kohdassa sitä peliä. Toivottavasti se täyttää mun elämät sitten heti tohon alkuun. Olisi erittäin mukavaa, jos se tekisi. McLeanest mentanent Porsche. Du lieu de la fête, mais il y a de plus en plus de gardes qui tentent de la herter. Mä en tiedä, mitä mä luen. Paisi! Oh, hello, tää jatkuu vieläkin. Okei, se täytti mun helat. That's fine. Fucking Christ, kaikki vaan räjähtää ja on nyt jo melkein kuollut. Oi pojat. Voisitko sä mennä pois siitä? Yeah, like that guy won't notice. Okay. Ai. Tuo chattia. Jotain enemmän ja vähemmän. Enemmän ja enemmän vartioita, jotain pysähtyä, okei. Ja hei vaan Marsu, tervetuloa katsomaan. Kaikki on kamalaa! You know, as per usual. MP vitamiinas. Hela! Hela! Please, anna mulle se hela! Oh, for fuck's sake! Tai pysäyttää. Ehkä John on sankarillisella matkalla pysäyttää joku. Niin! Ja siinä samalla se tappaa niinku kokonaisen... Saakeli vankilan täydeltä vartioita. Koska niin kaikki poliisi tekee. Damn!
don't go towards light, John. Eikö me sovittu, että se on Jacques? Se on Jacques McLean. Päisi! Mä tiedä, mä vaan nautin siitä nimestä, kun se sinne heitettiin aikaisemmin. Fuck you! Ja missasin. Noi pojat. Mä oon just tätä. Au. Johnilla on ihan hullu. Kerpi. Kauheeta sarjaa tulta vetää mistä. Ai saakin, niin siellä on tuo laatikko. Noita on tosi vaikeeta poimia noita saakin helaboksia samalla, kun yrittää ampua kaikkiin vihollisiin. Jacques McConnell. Kyllä. How to make this even more racist. Oui. Tuolla tavalla. Oui. Oui. Tää vankila uumenis on vaan jotakin saakeli. Amen. Tää vankila uumenissa on vaan jotakin niinku ihmisiä saakeli ruumiina pitkin poike. Miten nää on kuollut tänne vankilan alueen nää jäbät? I just want to know how did any of this happen? Mikä se oli? Joku ydinpompi piilotettu tänne maan alle. Mä osuin siihen. Kaiken räiskinnän tuoksinnassa. Räiskinnän tuoksinnassa apua. Lance Rockets? Haha! Wee wee, motherfucker. Yhdellä lippalla kaksi jätkää matalaksi aikeli kauheella sarjatulella. Näkisin, että kuinka mä rämpytän tätä mun X-näppäitäni tässä ohjaimessa. Hullut ammuskelupsykoosit tää meneillä. Laatikon. Heti granaatin tuonne. Oh, hello. Mä boostin. That's nice. Mä edesin oikeesti alkaa tähtää näistä siviilejä, kun tajunnut, että tuo... Vieläkin on siviilejä täällä pitkin poikin, mitä te teette? Mä olin jossain vankilas hetki sitten! Sure, yeah.
Ja ei muuten yrittänyt ampua sitä ihmeen kokkia tai mikä ikinä se äsken oli kanssa vieressä. Oli hela paketti, minkä mä halusin. Onneksi noilla on tuolta kilometrin päästä ihan yhtä paskasihti kuin mullakin. Ups! Tapoit jonkun granaatilla. That's fine. Mitä siellä? What the fuck? Ai. Hyvä. Kyllä pitää heittää mun keittiöveitsillä. Loppuks teiltä panoksi? Tuntuu se oikein heilut siellä, tuu pois. Hullu. Yritä tähdätä jätkää tuolla taustalla joku fucking kokki päättää lähteä silloin juoksemaan luo tiellä mitte. Ihan oma vika, että te kuolette tänne. Voi, että porukka on paljon. Sitä helaa olisi nyt kyllä todella mukava saada jostakin. Joko? Maybe? No. Siellä se Dodge rollailet, saatana. Kuolihan se viimeinkin. Okei, mä ajattelin, että toi ihmeen punanuttunen jatkaa joku vähän kovempi bossimies. Eipä henkeä siinä sitten kauaa jaksanut tapella. Henkimän pois. Okei! Okay. Oui, oui, mademoiselle. McLean est la poursuite de Deobus. L'un contenant les otages, l'autre les cimetières, détruisez les véhicules. Ennemis qui vous bloquez les passages. Merci. Oh no! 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 Ei! Mitä tahansa muuta. Ei helvetin ajo-osuudet, voi vittu saatana. Painajainen toistuu, älä mitä. Pitääks tässä ampua jotakin? Voinko mä ampua? Okei, toi on käsijarru, herra isä. Okei, siinä oli joku aikajuttu, mutta mä missasin sen ja... Okei, mistä mä peruuta? Iso pakki! Ei! Aika! Joo. Ai, ei sitä päässyt kaalit. McLean jahtaa bussia, joka sisältää panttivankeja ja jotain. Okei. Okay. Se on hyvä, että Akeona pitää huolta siitä, että mitä tarinassa tapahtuu. Mä katson, toi oli just toi punanuttunen jätkä, joka kiepattaa ympäri. Okei, mut ihan oikeesti, minkä takia joku vankila oli yhteydessä johonkin saakelinen... Mikä ikinä toi paikka... Okei, me ollaan nyt siellä vankila... Miksi siellä oli joku saakelin juhlasali?
I have many questions. I see. Okei. Onks mä niinku ampuu tästä autosta jotenkin? Ei, toi on käsijarru. Toi on jarru. Ehä. Pois tieltä lehmät, nyt tullaan. Sori. Nitro Duvre. Mä en tiedä miten mä nitrota tässä pelissä. Okei, tosta ainakaan. Aa, tosta. Selvä. Okei, sinne meni. Dégagé! Mä olin ihan varma, että mun pitäis mennä tosta läpi, mutta vastaus on ei. Sakeli kun mä löydän pakkia tästä autosta. Mulla olisi vissiin siis pitänyt kääntyä sinne, mihinkä toikin lähti. Tänne. Ei jumalauta. Voisko tää suunta olla yhtään epäselkeämpi? Tänne? Aikaa! Oli muuten 0 sekuntia jäljellä äsken. Okei, okay. Joo, nyt mulla... Tänne? I take it. Pamel. Ah, siinä on joku, joka pitää ottaa kiinni kaiketi. Oh, tää käsijarru on yhtä saakeli jäkäinen kuin aikaisemminkin. 90 asteen käännöksen täältä tullaan. Dégagé! Siellä se menee. Ei helvetti. Auto on kyllä silti ihan yhtä järkyttävää ohjata kuin ennenkin. Ei, sinne se meni. Missä sä oot? Where did he go? No, aika oli se ainakin. Dégagé! Okei. Aika getted. Siis kuka sä oot ja mikä tekee... Mä jahtaan sua. Mä luulen, että mä jahtaan jotain bussia. Tää me vaan tapetaan lehmiä. Joku mikäkin psykopaati. Okei, noi on vissi se helat kaiketi. Mä en odottanut mitään saakeli autopatlee tästä nyt yhtäkkiä. Dégagé! Kerma hukkasi sen tyypin jo. Perhana. Ah. Piattomat lehmäraukat. Okei, tulee ihan hirveesti helaa. Vittu se kyllä pistää menemään toi jätkä, herran jumala. Ei! Stop in the name of John McClane! Okay, what the fuck now? No, seriously, what the fuck now? Katsomaan painajaista ennen joulua. Oh god. Mulla on useita kysymyksiä siitä, mitä tässä tapahtuu. Miksi mä lähden jahtaa jotenkin randomia lava-autoa? Niinku joo, toi bussi kippaa ton rekan tohon mun eteen, niin mä en voi jahdata sen perässä. Mut ei tässä näkynyt niinku missään vaiheessa mitään saakeli lava-autoa. Nyt kun mä ajan tänne näin ton lehmä ylitte, niin... Sit yhtäkkiä vaan
Mission Impossible Motherfuckers tapattua lava-auto. Oho, on patti itekin ilmaa. No se oli nopeasti hoidettu. Okei. Haluaisin tuon ajan, kiitos. Se vaan tuli mua päin ja räjähti. Fucking done. Sanokaa mulle, että tää ei näytä siltä, että tästä pääsis... Okei, mun piti siis vissiin tuhota se auto ensin, ennen kuin mä sain luvan ajaa tuon läpi. Hyvä, kuten jätkä näin kaikuu täällä ikuisuudessa. Onkaa taas. I'm sorry, Kaus, I'm so sorry. Oh god, nyt on vielä enemmän helaa. It's fine, it's fine! Tää olikin mun suosikki osio siitä edellisestä pelistä. I fucking love driving cars in fucking John McClane Wonderland. What the fuck? Mitä tapahtui mun autolle? Apua! Ok. Yhtäkkiä en ollutkaan enää oman autoni hallinnassa, vaan... Jeesus otti ohjat. Kuuli se auto. Siinä se puristelee. Oh man. Did I mention that this is fucking dumb? Jotenkin säälittää noille hieman box. Dégagé! Ehkä mä vielä joskus päädyn yrittämään uudelleen sitä Trilogy 1:n autoilumissionia. Dégagé! Ehkä. Ui! Fucking slow-mo action sequence. Reparation. Okei. Mä oletan, että mun autoni on korjattu. Ainakin vähän. Okei. Full hell, motherfuckers. Ja lisää. Ja sä ammut. Se on mainita. Jesus Christ. Joo. Ei, se on ihan ok, että sulla on asia, mulla ei. This is completely fine. Completely fucking okay with this. Dude, sä ammuit ton lehmän! Singolla! What the fuck is wrong with you? Jesus Christ! Onneksi tässä autossa on tämmönen saakeli 90 asteen käsijarru, niin mä voin vaan tehdä tämmösiä äkkin väistöjä apua. Hyvä myös, että tää auto, mikä mä vaan pöllin jostakin parkkipaikalta, on huomattavasti kestävempi kuin singolla varustettu hummeri. Apua. Kun kiva jäädä näihin kiviin kiinni. Suosikin asiani. The whole wide world. Voisitko kääntää tää auto? McLean ei oikein löydä pakkia tästä autosta. Miten se menee? Kuulisinko takaa äsken? Siinä. Hei! Ah, god! Okei, sitten tätä käsijarrua ei oikeesti saa käyttää ollenkaan, ellei ole aivan pakko, koska kääntyvyys on mahdotonta. Okei, kiitos lehmä, kun pelastit. That was very nice of you. To protect and serve your country from terrorists.
Mä nyt vetämässä tuosta paskarikeemusta tänne saatan. Kiitos. Oh god, mun sormi sattuu. Okei, okay, täytyy vaan tehdä pieni loopi tästä, näin. Bummer. Bummer. Motherfuckers. Whee! Pois alta risut ja männykävyt, täältä tulee Jacques McLean! Saatiin bussi kiinni. Ristus, mikä tehtävä. On tääkin saatana työmaa. Oho, bussi on vähän tehoa. He's dead. Oliko toi nyt ihan pakollinen? Le bus transportant, le emetteurs, a un accident. Méfiez-vous de Victor, le chef de mercenarii. Tu ferais mieux de cavaler? Ah, taas ollaan first person räiskintämoodissa. Mä heitin vahingossa 30 granaattia, mutta ei se haittaa. Se on hyvä, kun tää vaan oksee sitä granaattia pihalle. Jos jossain vaiheessa tulee bossifight, missä ei oo siviilejä juoksentelemassa pitkin poikin, niin mä koitan vaan tota sakeli. McLeanin granaatti oksennus hyökkäystä. Ah, haulikko. Haulikko on selkeästi fusil ranskaksi. Okei, tää on mukavampi, kun tässä on vähän enemmän spreadiä. Vähän enemmän. Huom. Vähän. Ui! Ui! Kastetaan se on silti rankee haulikoksi. Ampuu vaan täältä saakin kilometrin päästä näitä tyyppejä kivienkin läpitte. Nähtävästi. That's fine. Niin kauan kun noi seinäklippailut on mun puolesta eikä mua vastaan, niin kaikki on ok. Voiko joku selittää mulle, miten näille jätkille, joilla on pelkät T-paine päällä, tuntuu olevan enemmän helaa kuin näille tyypeille, jotka jossakin sakeli full SWAT gearis. Mä haluan Pamela Andersoni tuolta. Kiitos. Komea tohon pussiin tuli kauhean reikä, kun mä ammuin siihen haulikolla. Ei enää helikoptereita! Traumat herää. Se oli räjähde. Okei, okay, saat joku turborampa. Tohon tuli ihan oikeesti reikä, mistä mä näin ton jätkän vielä läpitte. That's actually pretty fucking cool. Hienosti tuhoutuva ympäristö. Granaattioksennus. Voit tehdä un peu de cap?
Okei, se oli 5. Mihinkä mun haulikko meni? Oh, fuck me. Jalla on ihan jees, mutta haulikko takaisin. Ai niin joo, Hentai Heaven suljetaan. Se on mukavaa, että sä seuraat Hentai Heavenin menoja samalla, kun sä katsot mun striimiä. It's always appreciated. To know the latest goings on the hentai community. Oh, that was exactly it. Räjähde laatikko tuolta päin. Ei sää, mut ainakaan muun suuntaan. That's it. Eihän se edes kuollu se saakeli armoriäpä. Siitä puhutaan jopa mustikan Discordista, niin mahdoton välttää. Se on niin kansallinen uutinen jo tässä vaiheessa. Okei. Mä odotan Iltalehden artikkelia tästä. Siellä kuitenkin uutisoidaan jo saakeli peuratappajistakin, niin... Tai peurojen joukkomurhista, niin... En olisi edes yllättynyt. This game clearly has an ongoing plot of some sort, but it's too bad I have no fucking clue what it is. McLean, je trouvé dans un vieux hangar, détruisez le vabafin d'atteindre le fond du hangar, imprudence la censure pour descendre en direction du QG de Victor. Hetkinen, oliks Victor se, joka kuoli Die Hard 1? Se pahis? Vai do I just remember wrong? Aika mennä katsomaan. Me saadaan taas ohjata McLeania ihan niin kuin itse haluamme, herran jästäs. Ajat ovat muuttuneet. Fucking kuole! Jesus, dude. Ai, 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 ai! Mistä? Kuka? Mikä? Ai, ai, ai! Sinä. Sut mä näin. Älä edes yritä. Okei, tässä pystyt kiipeämään. Too bad, I guess. Okei, okay. Oh. Oui. Juste ce que je cherchais. On va faire un peu de quatre. Okei. On dirait que ça tombe à pic. Siinko se panoksiakaan? On dirait que ça tombe à pic. Pidetään konekivääri. Onks tää muuten sama biisi kuin siinä ekas kentässä vai onko tää jopa eri biisi? Vaikea kertoa, kun...
Haluaa tällaista ihme teknojumpu tästä. Rottia. Rottia kaikkialla. Ai! Okei, ei kannata varmaan mennä seisoon niiden tynnyrien päälle. Perdu. McLean is fucking dead. Kunnon fucking ydinräjähdys. Olisi varmaan kannattanut ampua ne tynnyrit ensin ennen kuin menee kikkailemaan sinne väliin. Tää automaattisesti kiipeä asioiden päälle. Mä vaan menin kekkaloimaan edes aika niitä tynnyrien päälle. That was fun times! Il va falloir en finir. Okei. Tehdään sama kikka kakkonen, että kierretään esiin täältä, niin saadaan aseita. Par ici. Näitä tyyppejä ei voi lyödä. Se olisi aika puhe. Mikäs tuolla on? Laatikko. Of some sort. Siellä oli myös miina, jonka mä huomasin aivan liian myöhään. Mä näin sen laatikon läpitte justiinsa, kun mä menin sinne nurkan taakse ja kuului se bwiip! At that point, I was already dead. Il va falloir en finir. Okei. Yritys jatkuu. Hello, motherfucker! Ai, toi jätkä oli tossa yhtäkkiä. Noin lähellä. Jesus Christ, lopetakaa. Miksi kaikki on yhtäkkiä yhtä aikaa mun kipus? No! Stop! Jeez, au! Kaikki elämät meni saman tien. Juste ce que je cherchais. Pas mal. Mä olin oikein kytiksessä tällä kertaa. Okei, mä hoitan, että jos mä saisin jotenkin ammuttua ton miinan tästä. Ei, mikä tekee tää on? Voisitko sen pistää sen inverted kameran perseeseen? Typerää, että se vielä kääntyy takaisin päälle aina. Peli oikein yrittää pakottaa tätä inverted kameraa mulle. Mut kun mä en pidä siitä. Onks toi joku? Oh god. Secretti. Hela ainakin. Okei. Okay. Tällä kertaa. Olisiko tonkin tuhota? Vois. Muutaman luodin jälkeen mä olin jo siinä uskossa, että sitä on mahdoton tuhota, mutta... Okei. Okay. Ah! Mutta kun tässä pelissä on tää piirtoetäisyys joku 3 metriä, niin kaikki viholliset yllättää mut joka ikinen kerta. Okei, okay, sä vissiin et ole. Hetkinen. Onko se niinku poimittava juttu? Miten mä pääsen ylös? Nice. Kun tää on joku räjähdelaatikko, niin mä itken. Ai, mitä? Pamäällä.
edes yritetä mitään yllätyskikkoja siellä. Okei. Okay. Mitä pääsen tuonne ylös? Se on niinku sinkoja. Se on miinoja ja... Huh. Okei. Okay. Vai pitäisikö mun räjäyttää noin ensin? Onko se tämä secret-kikka? What the fuck? Wow, wow, hei, hello! Okei, noi jätkät vaan tuli jostakin ja rektas mut ihan totaalisesti. He saattoivat kuulla sen, kun mä räjäytin ne tynnyrit siitä yllättäen. Il va falloir en finir. Jos mä teen tän heti alkuun. Silleen kun Putinin Secret Service on pippu. Oh god! Siinähän te. Joo, ei mitään. Ammu vaan niinku... Tää... Niinku semisti tähtäytyy vihollisiin tää mun hahmoni Aimi. Niin se on hyvin mukavaa, kun se automaattisesti alkaa tähtäämään sitä kauimmaisena olevaa vihollista. Sen sijaan, että yrittäis muun muassa tappaa se, joka on sua lähimpänä. It's fine, it's fine, it's fine, I can deal. Huu boy, okei. Juste ce que je cherchais. Pas mal. Ah, sorry. Oui. Sorry, toi. Lipas. Kato nyt, se oli joku sakri pommi sekin. Miksi tää automaattisesti invertaa mun kontrolli? Tässä ei oo mitään järkeä, että tää tekee niin. Mitä hiton pointti edes on tuo invertin poisottamisessa, jos tää peli yrittää pakottaa se joka ikinä kerta uusiksi? Amen. In before joku PC Master Race huutaa sieltä, että inverted on ainut oikea tapa pelata videopelejä. Siitä puheen ollen. Tuossa tuli juuri tuo uutinen Resident Evil 2 remakeistä, että siinä vissiin on optionaalinen... Katsotaan mikä toi oli, mutta se oli rotta. Siinä on vissiinkin optionaalinen autoaimi. Ja ilmeisesti se on nyt jo aiheuttanut närää ihmisissä. Tämä optionaalinen autoaimi. Miksi siinä täytyy olla tuollainen? Jos joku ei osaa pelata ilman autoaimia, niin sitten ei saa edes pelata videopelejä. Minä olen niin vihainen. Minä tiedän, että se on optional vaihtoehto, mutta jumalauta, jos kaikki eivät pelaa tätä peliä samalla tavalla kuin minä. Vittu, kuolematta, knife only, don't save fucking once, niin fucking fight me, Irl. Mä rakastan kaikkia entitled videopelaajia, jotka itkee aina siitä, että muut eivät pelaa täysin identtisesti samalla tavalla kuin sinä.
Jos et edes osaa pelata tätä peliä vaikeammalla vaikeusasteella, niin vittu mene kotiis! Tervetuloa vaan streamin pariin, Lord Shadowcaster. Sä tulit mun imitaatiooni videopelaajista, jotka eivät voi hyväksyä sitä, että peleissä on optionaalinen auto-aim. Koska se on vain plebeille ja heikoille. Että saatana laita minun videopeleihini tällaisia. Mä muistan tuossa, oliko se Rise of the Tomb Raiderissa, joka by the way muuten on ollut ihan mainio peli. Mä oon upottanut siihen aivan liikaa aikaa. Mutta toi sen pelin aikaan oli kauhea huuto silloin, että miksi tässä pelissä on tällainen Hunter Vision, jolla sä näet kaiken. Tämä olisi paljon hauskempaa, jos voisin etsiä asiat itse. Mutta tässä täytyy tietää se, että sun täytyy painaa näppäintä, että se Hunter Vision menee päälle. Sun ei ole pakko käyttää sitä, mutta kun se on optio tässä pelissä, niin mun on pakko. Mä olen lähes velvoitettu käyttämään sitä, koska se on tässä pelissä. Valitaan siitä silti. Mä olen koskaan nähnyt Die Hard Trilogy 2. Ensimmäistä kertaa kuulin koko sarjasta pari kuukautta sitten. Siis hetkinen, Die Hard Trilogystä vai Die Hardista yleensä, koska melkoisen kiven alla oot saanut asua, että ei tietäisi Die Hardia. Miten noi saa tuolta ylhäältä? How do I get you from up there? Hetkinen. Testi. Tässä toisesta pelitrilogiasta, aivan. Mä kans mietin silleen, että niin. Hetkinen, mikä sarja? Doesn't sound normal. Niin, joo, tosiaan. Okei, niin saa ampumalakaan sieltä. Miten perseessä toi on tarkoitus ottaa tuolta? Mut joo, tää Die Hard Trilogy 2 tuli mulle ensimmäistä kertaa viime jouluna, kun mä viime joulun alla pelasin Die Hard Trilogy 1. Ja sitten toi mulle sanottiin, että pelaat sitten joka joulu tästä lähtien Die Hard-pelejä, koska siitä tuli melkoinen maratoni, niin voin sanoa, että se oli hyvin pitkä peli. Pelasin sitä varmaan joku 15 tuntia, eikä mä ikinä päässyt sitä saakeli autoilumoodia läpi, koska se on muun muassa ihan perseestä. Mutta muuten se oli ihan mainio peli. Ja sitten tosiaan, kun mulle ehdotettiin, että pelaisin joka vuosi näitä, niin mä aloin katsoa, että mitäs muita Die Hard-pelejä on. Ja törmäsin Die Hard Trilogy 2, ja oli silleen, että mitä helvettiä? Onks tästä tehty jatko-osa? Voi pojat. Ja tässä sitä ollaan pelaamassa maailman parhaan jouluelokuvan lisenssipelin jatko-osa. Hyvää joulua vaan kaikille. Itselläni peleissä raivoa aiheuttaa rajattomat tallennukset. Tulee perkele ylikäytettyä, kun en osaa pelata tarpeeksi hyvin. niin. Kyllä mä sitten, kun Resident Evil 2 remake tulee, niin mä todennäköisesti pelaan sen hardilla, koska mä en osaa ajatella sitä peliä niin, että siinä ei olisi rajallisia tallennuksia. Olispa mieluummin tarkistuspiste. Tomb Raider, justiinsa tuossa Rise of the Tomb Raiderissa, mistä mä tuossa äsken puhuin, niin toi. Siinä on se kaikkein vaikein pelimoodi on, että se peli tallentaa ainoastaan silloin, kun sä käyt tuolla nuotion ääressä. Ja niitä nuotioita on, no vähän riippuu kentästä, mutta niitä nuotioita on yleensä suht harvassa. Niin se on tosi kiva, kun sä et oo tallentanut johonkin 3 tuntiin, sä oot kerännyt jonkun saakelin 50 salakätköä. Ja sitten sä, niin kun et edes omasta syystäs, vaan kun siinä pelissä välttämättä ei nyt aina ihan täysin 100-prosenttisen nappiin mene se, jos sä yrität tehdä jotain pilkun tarkkaa hyppyä, niin se hahmo saattaa vaan sinkauttaa itseäsi jonnekin rotkoon täysin tahattomasti. Se on tosi kiva siinä vaiheessa backtrackkaa, sitten se saakeli 3 tunnin pelu. Siitä ei saa edes mun mielestä mitään trofyy. Se ei edes ole niinku mikään trophy worthy achievement, jos sä pelaat sillä vaikeusasteella läpi. Mä pelaan Rise of the Tomb Raideria vaikeimmalla vaikeusasteella sen alapuolella. Mä periaatteessa pelaan sitä hardilla, mikä on muuten, se on täsmälleen sama vaikeusaste kuin toi, mistä mä selitin, mutta siinä vaan on checkpointit.
koska mä mieluummin en backtrackkaa jotakin sakelin useita tunteja vaan sen takia, että joko mä itse tai pelikämmää mun puolesta. Tarkistusasema, kyllä. Ja hei vaan herroke, tervetuloa sinullekin striimin pariin. Uusissa Tomb Raidereissa taas häiritsi, kun olisin oman kyvyttömyyteni vuoksi pelannut mieluiten helpommalla, mutta siinä on pakotettu automaattitähtäisin, piti laittaa kovempaa tasoa päälle. Half-Life 2 flasharit iskit. Onko siinä pakotettu automaattitähtäys? What the fuck? Koska mä oon kauhean trofihuora nykyisin, niin sen takia mä vaan otin suoraan sen vaikeamman vaikeusasteen. Mikä olisi parempi tapa aloittaa joulu kuin Die Hard stream? Kyllä. Sit kun vaan joku kertois mulle, miten vittu sä tonne toiselle puolelle pääsee? Mä oon nyt juossu ympyrää tässä samassa kohdassa varmaan 10 minuuttia. Miten mä pääsen seinän toiselle puolelle? Helpommalla tasolla on, okei. Mä en tosiaan ollut tietoinen tollasesta lisäyksestä. Onpa vähän hölmöä. Mä ymmärrän helpoimman vaikeusasteen siinä mielessä, että viholliset ei tee mitään jäätävää lämää ja on ehkä vähän tyhmempiä. Ja sen takia elämä helpottuu. Mutta en mä sitä siinä vaiheessa ymmärrä, että se pakottaa auto. Ei se nyt saakeli mikään baby mode tarvi olla. Jotenkin hölmöä. Tähtää lukittuu viholliseen kiinni eikä irtoa ilmeelläkään. Okei. Okay. That's fucking weird. Tosiaan, tässä on näppäimet, mitä mulla on tässä pelissä. Neliö, mikä on toi interaktionäppäin. Kolmio, mikä vie mut tähän first person moodiin. Ympyrä, mitä mä nyt viitti painaa, mut siitä viskasee granaatin. X, josta mä ammun. Sidesteppi on L1 ja R1. Sitten L2 vaihtaa mun granaatteja. Ja R2 vaihtaa mun asetta. Ja tietenkään toi. Näköjään jos mä painan toi oikeeta tattia, niin mä menen tämmöseen staattiseen tähtäysmoodiin. Herrestäs kun tää on nopee. Alright, good to know. Mutta mitä hyppynäppäintä mulla ei oo. Tää meinaa kiipeä aina automaattisesti kaikkien asioiden päälle, jos ne on kiivettävissä. Niin pistää vaan kysymään, miten persistä sun tarkoitus päästä tolle puolelle? How do I even? Tätä Die Hardia katsoessa tulee mietitty, että miksi vitussa eivät tehneet leffasarjaa sellaista jatkuvaa läppää, että tapahtuisivat aina joulun alla. Se olisi ollut muuten ihan vitun bueno. Niin kuin kunnon saakeli jouluelokuvasarja. Olisin nauttinut siitä. John McClaneillä hirveä PTSD:t jouluisin. Kyllä. Uuden vuoden aikaa, kun alkaa raketin paukkua, niin McClane vaan alkaa huutaa ja vetää haulikon sängyn alta. Ei, en mä halunnut tätä, koska tää on paskaa se. Muun muassa siksi, että siinä ei yhtään panoksia. Okei. Siis tuolla ylhäällä on kaiken näköistä krääsää, mihinkä mä selkeesti voisin poimia. Mutta how do I do is the big question. Ja sitten mä näen noita kaikkia kouria tuolla ylhäällä, niin mä oletan, että täällä on jossakin joku namiska, mitä mä voin painaa ja sitten ohjata niitä. Sitten siirrellä näitä laatikoita pois mun tieltä, ehkä. Mikä se oli? Mä näin äsken joku keltaisen välähdyksen. Eiku jaa, se oli vaan toi juomapurkki, joka välähti tossa seinän läpi. Onneksi sulla meni jo se mässy-efekti läpitte. Ja se kattomaan sun kirkumista alienien parissa. Niin siis te puhutte jostain muusta kuin tästä striimistä oletettavasti. Mä olin hetken aikaa hämmentynyt. Now how the fuck? Like fucking seriously. Ja tuolla on tommonen ihme
vempele mun yläpuolella. Miten mä pääsen siihen käsiksi? Pahin säikähdys tähän mennessä tullut siitä, kun pelasin klassikko Doomea ja odottaa jotain laukeavaa ansaa ja sitten kamelin isän peräti opsissa. Nice. Toi on kyllä aika yleinen tapa striimaajilla pelästyä. Säkin opsin ilmoitusäänet. Out of fucking nowhere. Tää näyttää muuten liukuovelta. I guess not, koska McLean alkaa vaan pärisemään siinä. Jos mä tapan kaikki nää rotat, saaks mä joku secret endingin? Mut oikeesti pakko täällä on ollut joku nappula, mikä ohjaa tuota kraanaa tuolla ylhäällä. But seriously, fuck them rats. Mihinkä sä menit? No no, käy mun päälle. Menee kohta mun punttia pitkin ylös. Ei meekään. Ahaa! Was your last mistake? No no, sit lähe takasin! Tossa on pari tynnyriä, mikä voi räjäyttää. Ahaa, tosta pääsee kiipeen! Fuck yeah, mä oon sokee. No niin. Näistä mennään. Okei, tästä ei vissiinkään pääse tänne suuntaan. Oh, what are you? Okei, täällä oli joku toisenlainen secret. Mikäs ase sieltä löytyy? Haulikko. Kyllä mieluummin pidän tätä konekivääri. Vaan joudun kiertämään taas koko tämän mestä ympäri. Ei mennä kentää mitenkään hirveen isojaa, ettei sen puoleen pari sekuntia pääsee takaisin tänne. Alright, so. Onks noi räjäyttää? Jättää haulikon häväistys, mutta tässä pelissä täytyy tietää, että se haulikko on todella hidas. Se on hyvä ase siinä first person moodissa, koska siinä on isompi spreadi, mutta no en tiedä. Mennään hakemaan sen. Let's just take the shotgun. Mä vaan tykkään siitä, kun tuo konekivääri on paljon nopeampi ase. Eipä mä tosin tätä ihan hirveästi ole päässyt kokeilemaan tässä third person moodissa, joten katsotaan nyt kuinka meille käy. Oho. Lipsutaan vähän taaksepäin. Jos sieltä tulee jotain kovempia jätkiä vastaan, niin ehkä mä säytän niitä haulikolla nuppi. That could be fun. Okei, mutta hetkinen, mitäs nyt sitten kun mä pääsen tähän? What then? Okei, tännekin pääsee. I see. Mä vaan rikon kaikki nuo isot loodat. Mä en odottanut, että noin isot laatikot räjähtäis noin helposti. Okei, mulla ei ollut täydet helot. Nyt on. Tää on umpikuja. Aina pitää olla shotgun mukana, kun just tulee zombien apokalypse. Ehkä meillä ei ole Die Hardin maailmassa vaaraa zombien apokalypsestä. Tosin en tiedä, onko olemassa jonkinnäköinen John McClane meets the zombies tarinaa olemassa.
kaikennäköisiä sarjakuvia kuitenkin on kehitelty vuosien varrella, niin hyvin voi olla joku tällainen extra story. Okei, nyt testataan haulikkoa. Splatam, mitä tapahtuu? Ok. That happened. It's fine. Siinä olisi 25% healia, jota mä en nyt tarvitse. Ai, lopeta. Ja mä näen sen just ja just. Tossa. Tuhottu. Peliviisauksia. Hyvän FPS ja TPS määrittää haulikon laatu. Se on kyllä usein totta. Doomeissa haulikko ainakin on ihan must have weapon. Anteeksi, aivasti. Joudun putettamaan itseni hetkeksi. Gears of War on God tier peli. Monin peli perustuu puhtaasti haulikon käyttöön. Niin siis niinku PvP monin peli. Kuulostaa kamalalta. Perustuu haulikkojen lakipiikkeihin. Herrakellakin on selkeästi jotain kokemuksia kyseisestä pelistä. John, juokse! Okei. Okay. Pystyisinkö mä heittämään granaatin tonne seinän kautta? Ei, se tulee takasi! Ei, kun se oli rotta, joka tuli takasi. Mä katsoin, ei saatana se seuraa mua. Täällä oli vaan lisää granaatteja. Eikä edes niitä granaatteja, mitä mä käytin. Oh well. Onpa ärsyttävää paikkaa laitettu noit saakelin. Onks me rikkoutu alemman laatikon? Tonne on pistetty jotain konekiväärinpanoksia. Like, how the fuck am I gonna get that? Come on. Mikä? Ah! Se räjähti ja mua sattu. Ja kiitos vain Lord Shadowcaster followista. Se... God. Mä kiroan Marsun ikuisiksi ajoiksi tuosta follow-äänestä. Mä mään. Oh God, vihollisia kaikkialla yhtäkkiä. Paina haulikkoon. Fucking hell, teillä on helaa. Sielläkin vielä. Ai! Teitte muuten aivan jäätävästi lämää muuhun. Jesus fuck. Liket kuuli joku ähkäsy ton räjähdyksen alta. Mäkin aloin miettiä, että kuuluuko se tästä pelistä, mut sit mä vasta tajusin, että se oli se mun follow-ääni. Oi pojat. Wii! Aika hienoja näitä raskakieliset äännähdykset. Miten ikinä voi edes pelata Die Hard-tilogoja muuta kuin ranskaksi? Oho. Vähän tuhlahti haulikon panoksi, mutta toisaalta mulla on 82 panosta. No, tää haulikko ei tunnu olevan. Tässä ei oo niinku semmoista efektiä, kun voisi toivoa. Toki se varmaan tekee enemmän lämää, mutta mä haluaisin, että noi tyypit vaan räjähtäis kappaleiksi haulikon kosketuksesta. Siinä uudessa Doomissa, Doom 4:ssa, niin siinä oli aika helvetin hyvä haulikko. Ja tuli muuten tuosta alkuperäisestä Doomista mieleen, että munkin pitäisi pelata joskus. Jos mä jossain vaiheessa saan BFG-editioinnin Doom 3:sta halvalla, niin voisin pelailla senkin sarjan läpi täällä kanavalla.
vihollisia. Kaikki alla. Tuolla on laatikoita, joka räjähtää. Anteeksi, tää on tyypyreitä. Mistä sinä nyt sinä tulet? Ei, ei, siinä oli miina! Haista paska videopeli! Ei, kaikki alusta. Pitäis oppia olemaan varovaisempi näiden kanssa. Ai vittu. Aiottaa vieläkin toi ääni. Wii. Olisipa Duke Nukem ranskaksi. Siitä vaan etsivä. Ihan varmasti löytyy Duke Nukemisen. Mikä se Pleikkari 1 Duke Nukemi oli? Siitä ihan varmasti löytyy ranskan versio. Kaikista Pleikkari 1 peleistä melkein löytyy. Sano halvalla viimeiset 5 vuotta. Maksaa tyyli 10-15 euroa. Mä en halua maksaa siitä kuin 2 euroa. Ei. Mulla... Sitten kun mä puhun tästä usein, mutta sitten kun mä viimeinkin saan tämän mun vitun opinnäytetyön valmiiksi, joka by the way muuten mulla täytyisi olla kevätlukukauden aikana valmis, joten it's gonna happen sooner than later. Mut anyway, sitten kun mä sen jälkeen pääsen aloittamaan mun striimaamiset ihan niin kuin, no en nyt full time, koska en mä tästä mitään rahaa saa. Mut silleen mä voin aloittaa tätä taas pitkästä aikaa mun päivittäiset striimit, tai ainakin mun striimiviikot. Niin sitten mä voin ottaa taas pelejä kuten Doomin ja 20 muuta kauhupelisarjaa, mitä mä oon nyt vaan hoardannu tänä aikana, kun mä en oo pahemmin striimaillu. Kyllä on finia. Voi pojat, kyllä sitten on videopelejä, joita pelata. Sieltä muuten tulee ne ihmeen. Nämä jätkät. Fucking die! Kovia jätkät. God damn! Doom Classic itsehän pelasin Doom Classic Completen PS3:lla. Mun kaverilla taitaa olla Doom 3:n se BFG Edition pleikkari 3:lle. Mutta se ei varmaankaan ole nyt se, mistä puhutaan, mutta siis kuitenkin siinä BFG Editionissa tulee kuitenkin ykkönen ja kakkonen myös mukana. La Faroua on finia. Land of Babes ja Time to Kill, joo. Ne oli. Oliko niitä kaksikin pleikkari 1:llä? Okei. Okay. Interesting. Mut siis, niin, anyway. Ottakaa granaatti, haha! Kuolkaa. Ai! Please! Ei enää. Thank you. Saat kiusallista alakulttuurifanitusta. What do you mean by that? Kun mä pelaan, alan taas pelaamaan outoja kauhupelejä. Koska... Amen. Niin. Musta tuntuu, että mun koko kanavani pyörii sen ympärillä, että mä pelaan joko huonoja pelejä tai todella omituisia kauhupelejä. Taas tää saakelin... Inverted. Lopeta. Lopeta se heti. Panokset menee. Haloo. Uhuu. Haloo. Okei, ehkä mä rikon toista toiselta puolelta. Classic Complete on pelkästään ne vanhat pelit, jotka ovat myynnissä PS-kauppapaikalla. Okei. Eli ykkönen, kakkonen, varmaan TNT ja Plutonia. Tunnetaan myös nimellä Final Doom. Orkis Xboxin Doom 3 Limited Editionissa ja sen lisäreissä on Doom 1 ja 2 mukana myös. Co-op niissä myös.
se kun et saa rahia tästä, niin... I still don't get it. Mä oon niin kiusallinen ihminen jo valmiiksi, että se ei muuta mun olemassaoloani mitenkään. I swear there's a guy. Right about there. There? There. He's somewhere in there, alright. Fuck you there, ei sitten. Tappaa teidät. Nyt se tulee sieltä. Nyt se tulee sieltä, että huhuu, minä olinkin täällä koko tämän ajan, haha. Ei saakeli, se ampui mua jo valmiiksi. What cool, man. Eikö niin, ja tuo se miina. Voisin tuhota senkin ennen kuin mä unohdan sen olemassaolo ja kuolen omaan tyhmyyteeni. It has happened before. Let's be honest. Siihen kuuluu Ultimate Doom, Doom 2, TNT, Evolution, Plutonia Experiment, No Rest for the Wicked ja Master Levels. Niin aivan, että siinä oli kaikki ne modit sun muut. Tänne viralliset modit. Wadit. Okei. Mä otan tämän konekiväärin näin tähän alkuun. Mä vaihdan tästä haulikko jossain vaiheessa. Haulikko tuntuu olevan ihan ok. Tehokas ase, mutta se oli vain kiusallisen hidas. Eikä sekään silti tehnyt yhtään niin paljon vahinkoa, kun mä olisin halunnut sen tekemään. Tuli hommat on PS1:llä molemmat Doomit syksyllä. Doom ja Final Doom. PS1:n Doomissa varmaan on lähinnä ongelmana se, että... Joo, tän takia mä tykkään tästä konekiväristä enemmän kuin siitä haulikosta, koska tää on... ...helvetisti nopeampi. Toki se tarkoittaa sitä, että tästä kuluu panokset aivan niinku äärettömän... ...paljon nopeammin pois, mutta... Tuo. Ai, lopeta nyt saatana. Unohdin kokonaan. Ja, vihollinen. Käänny. Tuolta ei saada se armorin. Ottaisin sen, kiitos. Hasattua vähän liikaa nää viholliset. Okei, mutta niin kauan kun me päästään tähän pisteeseen ilman mitään sen suurempia ongelmia, niin... It should be okay. Mistä sä tulit? Fucking jätkät vaan ilmestyy jossakin tyhjästä. Why do you do that? Hyviä porttauksia. Ne Doomit. Okei. Okay. Mä oon olettanut, että koska ne on Pleikkari ykköselle, niin niissä kestää latausajat. Joku saa keli 37 vuotta. Koska Pleikkari ykkösen peleillä on tapana tehdä niin. Mut kyllä mä itse ostan sen Doom BFG editionista jossain vaiheessa PC:lle ihan Steamista. Se vuokrasi joskus SNESin Doomin. Saatoin hieman pettyä. Mä kuulen, että se SNESin Doom ei välttämättä ole mikään niinku paras mahdollinen porttaus. Mulla on Doom 2 Game Boy Advancelle. Mä taisin sitten joskus striimiskin testata. Mulla on ollut se vuosikaudet. Se peli myös opetti mulle, kuinka julmia ja harhaanjohtavia ihmiset voivatkaan olla. Koska tuo story time. Mä ostin Doom 2 joskus Viron matkalla. Olin kersana Viron matkalla porukoiden kanssa ja sitten siellä näin kauppiaita, jotka olivat silleen, että hei, tule sinä poika, osta tästä näin.
halpa videopeli, aivan täysin aito, ei piraatti, näyttivät silloin mulle pleikkari ykkösen pelejä, jotka selkeästi oli semmosissa jewel case CD-koteloissa. Ja toi mustavalkoisina pyörivät jollakin selkeästi modatulla pleikkarilla, niin mä olin vaan silleen, että hei lol, ei kiitos. Mutta sitten, koska mä olin tosiaan tottunut vaan pleikkari 1 piraatteihin, mä en tiennyt, että karttejakin voi piratisoida, koska olin tyhmä lapsi. Ja tosiaan siellä sitten myöhemmin tuli kauppias vastaan, joka oli silleen, että hei poika, osta tästä näin. Halpa videopeli. Ja sitten mä olin silleen, kattelin niitä Game Boy Advancein pelejä ja mä olin, että voi pojat, onpa tässä halpoja Advancein pelejä, siistii. Tämä on juuri ilmestynyt uusi konsoli, joten tämä on pakko olla hyvä asia. Ja sitten, kyllä mä puhuin kuin Mikki Hiiri silloin. Vittu kiipeä nyt John. Perkele sun kanssa, kuristaa sun. Kahden aggressio. Toi. Niin. Sitten siinä tosiaan oli Doom 2 kartti. Yksi niistä monista. Ja sitten mä vielä kysyin siltä jätkältä, koska fucking luottavainen lapsi, eikä aikuiset minulle nyt valehtelisi.